Det vi nu ser är min så kallade kärleksmaskin. Tämmöinen pienempi instrumentti Dimi S, eli seksofoni, jossa idea oli se, että neljä ihmistä sai käsiraudat ranteeseensa, josta meni johto tähän laitteeseen, ja kun ne ihmiset koskettelivat toisiaan, niin joka kosketuksella kuului sitten tietty ääni, yleensä sitä voimakkaampi ja korkeampi, mitä niin kuin tiiviimpi tämä kosketus oli. No, nykyään kai sanottaisiin, että se oli vain eräs käyttöliittymäkokeilu, millä lailla soitinta voidaan ohjata, ei välttämättä perinteisen koskettimiston tai kieliä naputtelemalla, vaan että ihmiset koskettelemalla toisiaan. Ehkä se oli tämmöistä hippiliikkeen ajattelua. Sitä laitettahan ei voinut käyttää, jos oli paljon vaatteita päällä, koska vaatteet